Oliko sun kivaa? Oli. Mitä sä voit olla näin? Älä kuule mitään. Oho, Meneekö ne kiinni? paikka menee kiinni jo. Miksi tääkin menee kiinni? Mä en tajua. En mä tajua ollenkaan. Tuli pieni ikku. Palomerkkiä ne myy viinaa. Niin no, kyllähän sitä nyt vielä voi myydä. Meneekö tää alue kokonaan mulla kiinni? En mä tiedä, ilmeisesti toi ainoa baari. Ihan hirveä. Mikä tuli? Mitä se voi olla? Hyvää syntymäpäivää. Pitäisikö sun mennä vessaan ennen kuin tulee housu? Tuli jo. Okei. Okay. Selvä. Eikä tullut. Täytyy tsekata tenat, niin se on se kunnossa vai ei? Mennään nyt vessaan. Menes nyt vessaan, ettei tuu sanomista. Tästä tulee muuten panna YouTubeen, tästä tulee tosi hyvä.